Get down or I'll put you down. Kato! Mitä? Näittekö tätä? Joo. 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 Mitä? Täällä on jotain demoneita. Mitä se on kyllä? Siellä pelaa sitä. Täällä toi SWATissa siis toi epäilty, niin tota... Se rupee, se lähti leijumaan tohon ilmaan. Tulee edessä epäilyi. Täällä on tornissa yks. Mulla on noi... Talot katoo osittain kanssa. Joo, tää pro distance jotenkin. Joo. Se, kyllä tää silleen pelattava on. Varmaan. Pääsee sisään, niin se... Put your hands in the air. Do it now, everybody down. Joo, ei se. Niin paljon väliä. Sit toi kuolleet mättää. Sleep paralysis demonen. Jep. On your knees now. Täällä on tyyppi oven vieressä. Kaksi tyyppiä tässä huoneessa. Tähden kaasua sinne. Yksi putki. Mä katsotaan, että ties sisäänkäynnin sinne. Aa, se olikin plässy. Okei. Enkö sisään täältä? Mennään vaan, jos pääsee. Joo, mä oon sisällä. Kadulla yksi. Mä laitan tän rautoihin. Joo. Police, drop your weapons. Tai yritän noin. Laitan. Sami on siellä väiskin. Mä otan vaan osumaan. Siis tänne on. Police, mä kattelin, et hetkinen, et tossa vaan seisoo vielä, niin se onkin vammassa. Joo, tällä kertaa en ampunut. Kiitos. Tää on itekin laittaa toi pinkki asu, niin kaikki joo, se pinkki olis tosi hyvä. Pinkki olis tosi hyvä. Samalla puolella. Tota, siellä on optimantia, tohtorilla on optimantia. Ei taida olla. Joo. Isosta rakennuksesta tulee ikkunassa. Okei, mä katson, tässä meneekö tää mihin. Saada se huone. Joo, se siviili. Täällä leijuu aseita. No nyt ne ei ainakaan huku. Tää on kyllä mielenkiintoista. Mitä? Tuolla on joku loistava ase, mikä ei juu. Hetkinen, mihin meni se? Hetkinen, onks... Menikö joku meistä tonne? Taloon? Ei. Se vihollinen, joka linkkas sinne. Tässä aukes ovi. Tässä aukes ovi, joo. Police, drop your weapons! Police, drop your weapons! Tää tantaa tuo. Mä haaseet leijuu vaan. Varo sitten me ollaan tarjottimella täällä ylhäällä. Joo, ollaan kyllä. Joo, tulta vaan tänne kanssa. Nyt tää ei niinku... Isku alas. Okei, onks se henki mun takana? Joo. Joo, mä lähden tällä... Oho! No niin. Mä nähdään vaan kaverien kuulemaan. Mä lähden eteneen tänne. Joo, mä seuraan. Tänne. Pistän tuon oven kiinni, niin... Mä pidän tän... Olen... pidän tota... portaani sivuun. Joo. Pidän tän. Me pitää... Tuolla on... talossa joku. Se lähti juokseen. Sisäinen henkilö autoi, niin mä tota... katon tänne eteen. Joo. Mitäs se? Tää on tyhjä. Iso sänky vaan keskellä huonetta. Se on se. Oikeella alhaalla yhdessä. Kaksi. Yksi. Ei,
tiedä, että tää jatkuu. Vittu tänne ammutaan. Ikkunoista! Alhaalta vasemmalta. Tää on vähän huono. Okei, joo, tulkaa vaan, jos on liian huono paikka, tulkaa tänne meidän tota, tykö. Joo, mä oon vähän haavattu. Mä pistän... Joo, pistän ollaan täällä niinku toisella puolella perikseen. Näetkö heti tästä sen läpi tuon aseen? Ihan tulee, se päätös tulee. Joo, näin. Joo. Tota... Mä voin pistää sinne läsyyn. Tai sinä pistän, joo, olisiko nyt läsyyn sinne. Ja suojaa vaan noita tuon vasemmalta. Niin. Joo. Hetkinen, mä... joks sä korjasit mun? Joo. Okei. Okay. Ja mä otan tän. Tulee vaan sitä käytävää. Joo. Ja täällä on toisella puolella kanssa. Porukkaa. Clear. Hyvä, tulkaa vaan tänne. Tätä on ase tuosta. Ilmassa. Niin kuuluu. Mä etän tähän kulmaan, niin... Mä otan vankin. Pikaista mun... Järvä. Joo. Hey, I'm not going down for this alone. Ei suekkaa tota, mä en henkisi mennä tonne vasemmalle, niin suekkaa tästä tota oikeeta ovea. Tää menee. Ei oo kertoo. Se meni yläkertaa, mutta se päätti mennä yläkertaa. Aivaa se. Nyt tulee aika hankalaa, kun tän tosi nopeesti raportoida. Joo. Ennen kuin ne menee. Tai vaan sen niin. Mitäs tässä on? Tänne nasteet. Hyvä. Ja otan tää kakkos. Täällä on nyrs antautunut. Ja kun on ovea auki. On your knees now! Hands in the air, now! Mä voin mennä suoraan vasemmalle. Joo, flippen me vaan suoraan. Ja uni halvaas demoneita. Joo, kyllä. Nyt tapahtuu jotain. Joo, mä vaan katsoin sitä sillä, että mitä se tekee. Ei niinku osa sanoo mua rasella, se vaan oli siinä sillä. Tuuppa Nikola kattoo, täällä on hyvät toimitukset. Arvottomat. Right. Alright. Get down and put your hands up. Do it! On your knees now! Get down and put your hands up. Nyt mä voidaan ottaa tätä niin. Noi! Niin tota noin niin. Menkää vaan siitä sinne vasemmalle sitten portaali alapäähän. Tai tää menee niinku... Mennään portaali alas ja mennään oikeelle. Me tullaan heti kanssa tätä, suojataan tätä. No se lähtee kyllä kiva ropina. Edessä ei päässyt tästä vaan... muuten. Talossa on enemmän siviiri. Tähän katolle pääsee. Siinä on nyt se pääty. Tässä on siviiri varmaan. Talossa. Vasemmalla kaksi yksi. Edessä ja vasemmalla yksi. Siviiri. Tai sitten ei. Joo. Minkä tätä ranninen tohtori vaan sinne vasemmalla olevaan taloon, niin me ruvetaan Henrin kanssa. Okei, mistä tulee tulta? Siviili. Ei oo vain. Ei mullakaan. Everybody down. Get down and put your hands up. Do it. Drop it. Okay. Okay. Drop your weapons and hands drop. Police, drop your weapons. Everybody down. Police, drop your weapons. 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 Show me your hands. Kaksi antautunutta. Sateo kaksin kriärättua vai tullaan kaakko? Tohtori, ota kiinni vaan. Joo. Put your hands in the air. Do it now.
Police, drop your weapons! Tätä takia meillä on turvamies. Jep. Ai minkä takia? Se meinaa saapua sua selkään. Okei. Mitä teet siellä? Mitä he sinne oikealle niinku menee? Onks jotain käytäviä tai? Tossa on tommonen niinku talojen välikkö ja sit tuolla on tommonen varastorakennus tossa. Toi on se iso... mikä toi torni, mikä oli mitä aikaisemmin. Okay. Siis mä en tiedä tosta kulman takaa, no. Miten se jatkuu tonne. No, mennään vaikka tänne vasemmalle viimeinen sinne keskemmälle, kun haafista tulee. Oh, all right. Edessä ovilla, yks. Everybody down! Taitaa olla pukittava. Ja tuossa täällä on ruumis tai kaksi ainakin. Juoksee edessä. Eli vasemmalla. Joo, onko se tota, jos rami meet niinku vasemmalla, onko se ovi sen sun vasemmalla? Katolla yksi edessä. Kolmas rakennus edestä. Ei kattele tänne päin. Tähän oven taas. Hämy ovi. Tulee! Hämy ovi jälkeen. Nyt se kattelee tänne. Keskellä tulee kilitti. Se keskellä yks antaa tonne vasemmalla. Kiva ku aseet lentäne ympäri. Hänen tänne. Oho! Sieltä tulee. Okei. Suojassaan niin mä pistän nyt sinne läsin. Tänkö vasemmalla? Onks toi joku kuollu? Spend on down. Fuck you! Laitan rautaa. Siviili. Pistän rautaa. Gabi, I just got out of prison. Civilian secured, ready for evac. Roger that, trailer standing by. Entry team to talk. Oli hauska, kun ne sillä niinku, ne ei tähtää, se on sillä niinku normaalisti, jota nyt tähtää, että ne niinku ampuu lonkalta sua vaan. Joo, se on totta. Jep. Tää kun vasen rakennus, siellä on siviili. Joo. Kuolla juoksee. Mä voin suojata tästä kulmalta. Joo, suojaa vaan. Tohtori, tuu tyhjentään tää vasemmalla oleva talon kanssa. Okei. Okay. Mä menen sisään. Sisään tohtori auttamaan. Joo, mä oon. Jees, mä oon kamera päälle, niin mä en missä sä oot. Tsekkaa toi oikein puoli, mä näin. Joo, huono. Täällä on siviili. Pistä vaan rautaa. Hei! Why are you treating me like a criminal? But civilian rounds. Mata vasemman puolen. Police, show me your hands. I can get down and shoot your hands up. Täällä on siviilejä näköjään. Joo, täälläkin on siviili. There's a gun on the floor. Why are you waving those things at me? Entry team to talk. Civilian ready to evacuate. Copy. We'll be ready for you. Haluaisit kuitenkin päästä käyttämään tätä. No ku... eikö tossa rautoi? B-nappi on... Pehmeä B on siis... poliisiväkivalta nappi. Aa.
tekee pikkasen vahinkoa sitten, että eli lyöt ja käsket uudestaan. Joo, se näköjään toimii. Poliisi väkivalta toimii. Pidä käytävä mä. Get down and put your hands up. Do it. Joo, siellä oli ilmeisesti. Oli täällä vihoitella. Oli joo, mutta se antautui. On your knees now. Kaksoisovet niinku eteenpäin. Jees, Henri on tullut nykyään perässä. Joo. Jees. Haluatteko ottaa tuon läkerä? Vois. Otetaan vaan. Mutta mikä pari näytös, niin mennään perään. Yes. Rainbow Six Siege meininki tässä mallissa. Jep. Tornissa. Tiputin. Etenen tänne vasemmalle. Joo. Tää on tyhjä. Tää voidaan tulla alas täältä. Joo. Tää on vähän huono paikka olla tää. Kattoo. Joo, pikkasen lagas. Joo, se mullakin lagi. Se on varmaan tää mappi nyt. Mennään takauvesta ulos. Henksi, kato vasen kulma, mä katon oikein. Joo. Tyhjä. Tyhjä. Mun mukaan vaan... Siellä on yksi kellotornissa, ja edelleenkin se näyttää antautuneelta. Tai toistaiseksi. Teillä on ehkä epäilty tai joku. Siellä toinen on sen takana, se tää ampuu. Tässä on kaksi epäiltyä tässä talossa. Drop your weapons. Kaksi antautu. Pääsitkö mun perään tuttuna? On your knees. Joo. Now. Yes, elikkä tuossa edessä olevassa talossa oli yksi epäilty. Aseen kanssa käytävän päässä toinen. Police, get those hands up. Pidä sen, niin mä menen tänne sisään. Now. I got motion here. They're coming. Police, get those hands up. Rejoin me. Jos henksi tuuraa, niin... Tell it to the DA. Fuck my lawyer. Put your hands in the air. Do it now. Tell on CD. Police, show me your hands. Everybody down. I'll kick your ass. Police, get those hands up. Almost time for Wheel of Prizes. Ja talosta tuli ulos se antautu. Yes. Täältä talaa aika liian. Missä on? Tuo ulko-oven edessä oli yksi tiputin. Ja Henks on vähän haavoittunut. Okei, sisään vaan. Mä tulin siellä. Mä vähän loukkaan. Joo, pidä, mä voin pidä ovea. On mulla vielä tän jälkeen yksi. Noin, olet kunnossa. Yes. Mulla jää kaksi, eli sä oman pandakin käytät. En käyttänyt omaa, se varmaan, kun mulla oli kaksi paikkaa, mitkä oli haavoittunut, niin se varmaan käytti sitten se molemmat. Okei. Et mulla pitäisi ehkä olla vielä yksi itellä. Joo, mulla on yksi pandakeita. Jees, mennään seuraavaan oveen tosiaan. Eli kuvialta tuli yksi, mikä toi levitoi tuossa. Tohtori tähän sivulle. Eli meidän täytyisi torni varmaan ottaa haltuun seuraavaksi. Joo. Torni meininki. Ottakaa oikein puoli. Otan vasemman. Siellä on yksi. Elikkä... Oikealla. Yläkerta. Mä menen oikealla. No, vasemmalla. Get down and put your hands up. Do it. Okei, okay. Täällä yhdessä.
Jälkeen puoli tyhjennetty yksi. Epäilty. Ammattu. Siellä on ylhäällä nyt niinku porukka, että sulla on tikkaa. Joo. Mennään pommeja. Mulla on flässejä ja kaasua. Mullakin taitaa olla. Kellä oli toi noin taseri? Mulla on taseri. Eli mä voin vaikka flässittää sen niin, että... Ai, sulla oli kaasua. On mulla kaasujakin, joo. Pistäis kaasun tähän näin ja lähdet kiipeämään, niin mä heitän flässin sitten. Missä sitten ootte? Mulla on tässä tornin juurella. Okei. Okay. Joo, tarvitsetko siis kaasun tonne torniin? Joo, mieluummin ehkä kaasutorniin, koska siis se ei välttämättä vaikuta tästä alhaalta. Joo. Joo. Tää musiikki on nähdä, saa nähdä, joo, mäkin tykkään. Tääkö tää tonne asti? Katsotaan jo. Mä pistän kaas. Musiikki. Oi, oi. Melkein. Oi, huhuh. Mä heitän flashin. Ja. Eli siinä. Ai pahus. Joo, ninebang. Ninebang, joo. Oho. Onko ideoita? Pystyis kai niin, tästä pikkaiden puolivälistä heittää. Jos menee tähän niinku tälleen. Oho! Oho! Tästä heittää. Tästä heittää kaasu. Tää jotenkin leijuu vaan tolleen. Joo. Joo, se flashbangi on sisässä, voi mennä. Mä menen yläks. Joo, mene vaan. Ai, jes. Se on kaasussa. Joo. Mammuta estää alhaalta. En suojaa. This is what I get for working with goddamn. Get down and put your hands up. Roger, waiting for you all clear. Tonne punamatto ravintolaan meni yksi epäilty. Joo. Joo. Avaaks kupi haluaa olla snipu täällä? Mä voin olla vaikka. Joo, on sniputtamassa, että tohtori, me lähetään alas tosiaan. Okei. Okay. Joo, mulla tää on ihan... Tää G3-tunto on ihan hyvä rynnäkköase. Toi nähti aika hämmärä, että on sinne alas mennyt. Joo, nää kiipeilyt on mennyt aika... Ne on mennyt aika hämäräksi. Tuolla on ravintolassa on yksi vihreä pipune. Mennään etuovesta sisään tohtori. Etuovesta ravintolassa... Oli tulos käänty takaisin, se on, joo, se juoksee sinne taakse. Pistätkö sä vaikka joku pommi tonne sisään, tohtori? Täällä on 2-3. Ei mennyt sisään. Joo, etuovesta heitä suoraan eteenpäin perälle. Okei. Okay. Varovasti. Siellä on... Sitten vaan sisään. Oli. Okei, rupee pistää niitä pakettiimää suojaan. Ettei kukaan näistä saa ideoita. Junen. Tänne vaan. Oho, heiltä mission. Mitä? Ampuuko se siviili? Oliko siinä joku? Kato taas. 71 epäilty. Joo. Oi vitsi.